Olen kiivennyt maailman puuta yli 20 000 vuotta. Olen nähnyt, kuinka jäätiköt leviävät jälleen pohjoisesta ja pakottavat jopa sitkeät monitaitoiset aroihmiset etelään, Euroopan niemimaille ja pohjoiseen Afrikkaan. Olen nähnyt viimeisten maapallolle jääneiden metsäihmisten kuolevan nälkään, sairauksiin, viluun ja yksinäisyyteen. Olen nähnyt, kuinka jää lopulta vetäytyy takaisin pohjoiseen ja aroihmiset palaavat takaisin Eurooppaan. Olen nähnyt, kuinka ilmaston kummallinen noikku tekee Saharan suuresta autiomaasta lehtevän savannin ja synnyttää paratiisin kaksoisvirtaan maan eteläpuolelle. Olen nähnyt, kuinka ilmaston toinen noikku tekee Saharasta jälleen autiomaan ja kuinka jäätiköiden sulaminen upottaa kaksoisvirtaan maan paratiisin vähitellen mereksi, jonka nimestä kiistellään vielä vuosituhansia myöhemmin. Olen nähnyt, kuinka ihmiset karkotetaan paratiisista ja pakotetaan työhön. Heistä tulee maanviljelijöitä ja karjankasvattajia, kauppiaita ja pappeja, aatelisia ja kastittomia, lääkäreitä ja työttömiä, LVI-asettajia ja tutkijoita, toimitusjohtajia ja kiireapulaisia, taiteilijoita ja käsityöläisiä. Eivätkä he koskaan unohda kaduttamassa paratiisia. He eivät koskaan unohda aikaa, jolloin heitä ei vielä jaettu niin moneen pieneen, ahtaaseen lokeroon, josta he eivät koskaan pääse pois. Olen nähnyt, kuinka ihmiset yrittävät ymmärtää uutta, outoa ja pelottavaa maailmansa leikkelemällä sitä pienempiin osiin. Olen nähnyt, kuinka pieni mies nimeltä Lao Tse silpoo maailman raasti 2 osaan ja synnyttää 2 hirviötä, jotka raatelevat kaiken, minkä kynsinsä saavat. Olen nähnyt, kuinka pieni mies nimeltä Platon silpoo maailman raasti 2 osaan ja synnyttää 2 hirviötä, jotka raatelevat kaiken, minkä kynsinsä saavat. Olen nähnyt, kuinka pieni mies nimeltä Aristoteles silpoo maailman raasti 2 osaan ja synnyttää 2 hirviötä, jotka raatelevat kaiken, minkä kynsinsä saavat. Olen nähnyt, kuinka pieni mies nimeltä Tuomas Akvinolainen tarttuu Aristoteleen synnyttämiin hirviöihin ja antaa niille uudet nimet. Ne raatelevat riekaleiksi kaiken, mikä kynsinsä saavat. Olen nähnyt, kuinka pieni mies nimeltä Descartes silpoo maailman raasti 2 osaan ja synnyttää 2 hirviötä, jotka raatelevat kaiken, mikä kynsinsä saavat. Olen nähnyt niin monen pienen miehen ja pienen naisen silpovan maailman raasti hyvään osaan ja pahaan osaan. He ovat hirviöitä, jotka raatelevat kaiken, minkä hampaisiinsa saavat. Olen nähnyt niin monen pienen miehen ja pienen naisen pilkkovan maailmaa yhä pienempiin palasiin, oppiakseen ymmärtämään yhä enemmän, yhä pienemmistä palasista. Olen nähnyt niin monen pienen miehen ja pienen naisen uskovan, että maailmassa ei ole mitään muuta kuin se pikkuruinen palanen, josta he tietävät niin paljon enemmän kuin kukaan muu. Olen nähnyt heidän kieltävän kaikkien muiden pienten miesten ja naisten rakastamien pikkuruisten palasten olemassaolon. Olen nähnyt heidän vihaavan muita, jotka väittävät, että on vain yksi pikkuruinen palanen, eikä kenenkään pitäisi uskoa mihinkään muuhun pikkuruiseen palaseen. Olen nähnyt heidän silmittömän vihan vallassa tappavan niitä, jotka kieltäytyvät uskomasta heidän ainoaan oikeaan pikkuruiseen palaseensa ja palvomasta sitä maailman ainoana pikkuruisena palasena. He sulkevat korvansa, silmänsä, nenänsä ja tuntonsa kaikelta muulta. He täyttävät korvansa musiikilla, jota eivät kuuntele, silmänsä tekstillä, jota eivät lue, ja kuvilla, jota eivät katsele. He tekevät arkea siitä, mikä ennen oli pyhää, saadakseen pyhyyden tuhottua. He pelkäävät pyhyyttä. He pelkäävät varjoja luolan seinällä. He pelkäävät sitä, mikä synnyttää varjoja luolan seinälle. He pelkäävät sitä, mikä on luolan ulkopuolella. He pelkäävät sitä, mikä on luolan seinän toisella puolella.
Kansalaiset, lähes 6 vuotta Euroopassa raivannut hirvittävä sota on loppunut. Aseiden kalske meidän maan osastamme on tauonnut. Neuvostoliiton mahtava voima yhdessä Suur-Britannian ja Amerikan Yhdysvaltojen ja muiden liittoutuneiden valtojen armeijojen kanssa on murskannut natsi-Saksan sotavoimat. Edessä on rauhan aika, jolloin kärsineet kansat käyvät jälleen rakentamaan niitä suunnattomia vaurioita ja hävityksiä, joita mieletön sota on iskenyt. 世界の大地と帝国の人情に囲まれ、両の土地を持って人々を優秀戦と保持、この有料な何日に金を帝国をして米英と四国に入り、その合同宣言を断するため、そう説明がある。そもそも帝国市民の亡命を安保防衛の指針を持つは、放送の違反にして、金の偏見がたるところ、近米英国に宣戦するメタルをサーキューとサワランシートを法案ステートを拒否するにして他国の権を排除し堂々砂の時はEn kestä tätä. Minä sen kaikki sitä hiljaisesti. Mennään! Maalit on ehtinyt, päästään pelaamaan. Meillä on pallo. Enää lupas tuolla. Toivottavasti siellä on tarpeeksi porukkaa. Hei, onko tieto radesta? Tuollahan se meni. 3階の上のところ、新カルペタ、ベカラルンタル、なお、応戦を戦果、新バナン族の将来ののみな、Nautitaan vain tästä hetkestä.
Halo? Halo? Onko siellä jo rauha? Eikö? Sota vaan jatkuu ja jatkuu. Voi. Mutta kyllä se siitä. Pärjäätkö? Eikö? Kolmekymmenvuotinen sota. 20-vuotinen sota. 10-vuotinen sota. 5-vuotinen, 4-vuotinen, vuoden ikäinen sota. Kypsy äitinsä mahassa suursodaksi. Sisällissodat. Nekin taistellaan useimmiten ulkona. Miehiä kuolee, naisia kuolee, lapsia kuolee. Moni lapsia syntymässä äitinsä vatsaan. Vietnamin sota, Korean sota. Ensimmäinen ja toinen maailmansota. Kuka ties kolmaskin. Sisällissodat. Veli-veliä vasti. Isä ja poika. Rintamalta eri puolilla. Äidit peloissaan kotona kapaloimassa lapsia. Liian monta sotaa. Liian monta kuollutta. Liian monta. Elämässään elästynyttä.
Torstai on toivoa täynnä. Sota saattaa loppua. Aurinko onnean hymyillä. Itkiä nainen voi itkullansa nostaa hirven suosta. Viinistä täydet lasit vasten toisiaan kilahtaa, kuin sydämesi kaunein laulu yö taivaalle tuulena vilahtaa. Lumen ja auringon suudelma avaa keväälle ikkunat. Talvella jäätynyt portti sulaa elämän huolelta. Mennään rannalle. Tehdään kengistä veneitä, paidoista purjeita. Annetaan tuulelle tilaa, auringolle aikaa, vain olla ja rakastaa. Muistellaan valojen sammuttua, kuinka silkkiuikun pienet poikaset leikkivät lumpeen lehdellä. Kuinka tuulella oli aikaa, auringolla tilaa, vain olla ja rakastaa.